Moi, mä oon käyttäjä Niko 1234 ja mun nimi on Niko ja mun kuvaajanimen on Teemu ja sekin näkyy joskus, mut ei aina halua nähdä silleen. Joo, mä oon 15V. Joo, mulla on tämmönen pikkuinen sotkunen huone, hyvä valaistus, sit hyvä kameramies. Joo, ja tämmönen ihan perustyyppi on. Semmonen 15-vuotias ihan tavallinen. Joo, mutta tää on mun eka vlogi. Just äsken oli joulu. Sain joululahjaksi uuden puhelimen ja kaikkea tällaista siistiä. Ja mä voisin rupea tekemään lisää videoita, jos te haluatte. Olisiko teidän mielestä hauskaa? Vastatkaa sinne alas, niin sit mä saan tietää, että haluatteko te, että mä teen lisää videoita. Laittakaa kyllä tai ei. Niin sitten, jos te haluatte joo, niin te tutustutte vähän enemmän muuhun joka kerta. Ja voisitteko te painaa tykkää, niin mä tiedän siitäkin, että haluatteko te. Eiku. Niin. Joo. Ja meidän kamerana on iPhone, mutta me ostetaan jossain vaiheessa ehkä joku parempi kamera, eiks vaan kuvaaja? Joo. Joo. Ja jossain vaiheessa mä kyllä näytän mun naama, mutta en vielä alkuvaiheessa, kun mä en oikein tiedä tykkäättekö te tästä. Mä näytän vasta sitten alkuvaiheessa. Käys teille. Laittakaa sekin tonne. Joo. Mutta mä voisin tehdä testin. Miltä kokis maistuu. Ihan tavallinen, perinteinen kokis. Tulipa hyvät tuoksut. Ja mä annan 4/10 arvosana sitten. Ihan hyvää. Sitten ei ole mitään hiilihappoja lähtenyt tolleen. Se on just avattu ja mä voisin antaa siitä vaikka 9. Se oli niin hyvää. Joo. Mut tää voisi olla tässä. Moi!